Kurnau. Saatana, täällähän on kissoja paikalla. Puhun siis kissaeläimistä, jossa omien lapaluideni takana sijaitsee korkeasäärellinen kissaeläimiä. Räif! No niin, tytöt ja pojat. Oikein hyvää iltaa, kiekkokansa! Normaalisti kun tämän tasoinen henkilö astelee paikalle ja ilmoittaa hyvää iltaa, ihmiset vastaavat hyvää iltaa, rouva tasavallan presidentti, joten yritämme uudestaan! Älkää etuilko siellä! Hyvää iltaa, Tampere! Jumalauta! No niin, asiaan! Täällä on kiireisiä kiekkoilijoita kuulemma jossain. Näe kyllä yhtäkään. On aina virkistävä pistäytyä tasaisin väliajoin Tampereella, varsinkin kun on hyvä syy. Ja nythän toden totta on. Aivan. Kyllä, salibändi on kova laji. On ilo saada tasaisin väliajoin myös pistäytyä tilaisuuksissa, jossa ollaan näin tuhdisti samalla asialla ja näin humalassa. Heti kärkeen haluan sanoa, tai lähinnä kommentoida tapaus Salmelasta, että jääkiekkohan on nimenomaan kontaktilaji. Eikä se pitkään jatkunut kailaulu tuntunut yhtään pahalta. Ainoastaan haisi. Ja herranen aika, jos joku tai jotkut ovat juhlansa ansainneet, kosteat tai eivät, niin tämä rivistö Suomen leijonia, eikö totta? Hyvä tytöt, ja sopii itse koittaa astella laadukkailla italialaisilla nahkapohjilla, jos kärsii niin pahasta aikailusta. Ilokseni voi myös todeta, että joukkueessa vellonut nilkkatulehdus on vihdoin ja viimein saatu kuriin. Ja lisää ilouutisia. Lääkitsevä antibiootti on puskuroitu. Ja jotta epäselvyyksiä ei jäisi millekään rintamalle, Pikkumikka ja minä me olemme nyt virallisesti Facebook-kavereita. Haluaisin vielä vannottaa paikallaolijoita perinteisellä kiekkovalalla. Se on yksinkertaista, jos seuraa näitä ohjeita. Oletteko te valmiita? Loistavaa. Nostakaa kaikki ihmiset oikea kätenne 90 asteen kulmaan. Siis näin. Loistavaa. Tämän jälkeen nostakaa tämän käden etusormi pystyyn muun käden ollessa nyrkissä. Tässä on esimerkki. Hyvin yksinkertaista. Nyt laittakaa tämä ojennettu sormi oikealla puolellanne seisovan henkilön vasempaan korvaan. Hyvä. Korkeasaaren jengi on mukana. Ja nyt toistakaa perässä. Minä lupaan ja vannon. Kautta kiven ja vannon. Että lupaan edelleen. Huutaa ja kannustaa. Lintsata töistä. Valvoa vaikka aamuyön tunteina. Jotta Suomen leijonat ottavat kotikisoissa yhtä kirkkaan mitalin kuin nyt. Hyvinhän se meni. Kiitos ja nyt luovutan teille Suomen